Valmis. Yksi. 2. Aja. Hevoset takaisilla. 1. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Laukka numerolle 4 Jouhentuli. Nyt laukkaa 7 Vilkkuva. Johtoon 1 IP Virkkulisen, takana on 2 Uusimaila, tämä rinnalla 3 E-tulitus. Laukka numerolle 5 Ajantolla, samoin 9 Metrotähti. Ja laukka numerolle 11 Puhelloisto. 1 IP Virkkuli johtaa, sen rinnalle tulee 3 E-tulitus, johtavan takana on 2 Uusimaila. Sitten parikymmentä rakoa, 12 Kutteri, rinnalla on 6 Apuveto. Numero 11 Puhelloisto, hylätään pitkä laukka. Ollaan etusuoralla ja 500 on täyttymässä, kun 1 IP Virkkuli johtaa ja 500 mennään 21.5. Johtava rinnalla vaatii vauhtia 3 E-tulitus, seuraavina 2 Uusimaila, 12 Kutteri, 6 Apuveto, 14 Marit Sääl. Ja ensimmäiset 500 31.5. Laukka numeroille 5 Ajantolla, 7 Vilkkuva. Ollaan etukaarteessa, siellä 1 IP Virkkuli, 3 E-tulitus jatkavat rintarinnan, johtavan takana 2 Uusimaila. Seuraavina 12 Kutteri, 6 Apuveto, 14 Marit Sääl, 9 Metrotähti, 4 Jouhentuli. Laukka numerolle 5 Ajantolla. Viimeistä kertaa takasuoralle ja 1 IP Virkkuli jatkaa kärjessä, rinnallaan 3 E-tulitus. Numero 5 Ajantolla, hylätään liiat laukat. 1000 metriä 30,5. 7 Vilkkuva on keskeyttänyt. Viimeinen 500 alkaa ja 1 IP Virkkuli johtaa, rinnallaan 3 E-tulitus, 10 metrin päässä 2 Uusimailla seuraa, kolmantena rinnallaan 6 Apuveto, tämän lukupuolella hyökkää 3. 14 Marit Säällä, sitten laukkaava 12 Kutteri, 4 Jouhentuli. Ollaan loppukaarteessa, on 300 maaliin ja 1 IP Virkkuli johtaa, puolittain rinnalla 3 E-tulitus, tämän lukupuolelle tulee nyt 14 Marit Säällä, sitten 6 Apuveto, 2 Uusimaila, 4 Jouhentuli. Loppusuora alkaa ja 1 IP Virkkuli johtaa, sitten tulevat 14 Marit Sääl, 3 E-tulitus, 6 Apuveto, 4 Jouhentuli, 2 Uusimaila. 100 maaliin 1 IP Virkkuli johtaa, 5 metrin päässä 14 Marit Sääl on kakkosena, sen sisäpuolella vastaa 3 E-tulitus. 50 maaliin 1 IP Virkkuli, 3 E-tulitus, 14 Marit Sääl. Maalissa 1 IP Virkkuli. Yksi IP Virkkuli. Hevosen omistaa Heikki Parviainen ja ohjastaja on Tapio Perttunen. Parhaat onnittelut.